Moi kaikille! Tässä mun 3. YouTube-videossa avataan taas yksi paketti, mutta tää on tällä kertaa ostettu Korea-osasta. Mä oon siis tilannut sieltä monta kertaa aikaisemmin, mutta unboxtaan ekaa kertaa mun YouTube-videolla tämmönen paketti. Aloitetaan sillä, että avataan tää paketti. Tadaa! Nyt mä siis sain paketin tälleen auki tästä sivusta. Ja joo, me voitais seuraavaksi katsoa tonne sisälle, että mitä kaikkea siellä onkaan sisällä. Mä nyt otan täältä tän ihannistelen pakottavisen vaaleanpunaisen silkkipaperin. Tää väri on kyllä ihan supernätti. Sitten täällä on vielä tällainen. Tätähän mä voisin oikeasti käyttää pakkausmateriaalina, kun täällä tuli niinku lisää tämmönen, kuten pahvilaatikko varmaan silleen just, että tämmöstä pakkauspaperia tai niinku silkkipaperia, tai en mä tiedä onko tää silkkipaperia, mutta oh my. Täältä löytyy ensimmäisenä tosi VV-korjausa. Mun puhelin nyt ei ehkä tarkenna parhaita, no okei nyt, mutta joo. Niin, täältä löytyy erilaisia tämmösiä sydämiä. Joo. Täältä löytyy tommoset pienemmät sydämät. Okei, mä en tiedä tarkemmin myöhemmin, mutta siis mä voisin näyttää nyt tässä jo aina heti, että mä laitan takaisin pussiin. Ja löytyy tämmöset 30 milliset, tämmöset niin kuin isommat siniset sydämet. Ja mä tein tässä semmoset korvikset, että tulisi silleen niin kuin tälleen. Tämmönen pienempi sydän. Tää on kai 20 millinen. Tällainen. Niin, tällaiset korvikset. Ja sit vielä mä ajattelin tällaiset pinkit. Eli tää korvis tulee sitten tähän. Eli ostin ihan nämä tämmöset pinkit sydämet. Nämä on siis suomalaisia akryyliriipuksen, laserleikattuja akryyliriipuksia siis. Niin tässä on tämmönen korunjakaja, missä on 2 reikää ja sitten niin se saa tälleen. Ja sitten ton saa välirenkaaseen, tai ehkä 2 välirenkaaseen. Ja sitten siihen, no voi ottaa korvisrenkaaseen tai tappiin, mutta mä laitan ite koukkuun tai korvakoruun. Eiku, joo, just. Niin tällaisia eka. Jatketaan tämän paketin availua. Sieltä tulee seuraavaksi tämmösiä ihania bling bling korvisosia. Tämmösiä siis tuli. Tästä tuli siis tällaiset ihanat isot nää renkaat tai nää. Ja sitten täältä löytyy. Mä siis ajattelin, että se olisi niinku, että se ottaisi korujakaja, mutta se on tässä 1 reikä. Niin mä en nyt tarkalleen ottaa varma, että sitten miten tän saa. Näihin kiinni, mutta joo. Niinku, kuitenkin tuli siis 2 tällaista pyöreätä rengasta. Tällaista. Ja sitten tällaiset pikkuset. Tämmöiset glitteriset. Ja sitten tuli tällaiset. Ja sitten tällaiset. Niin tämmöisiä tuli. Katsotaanpa sitten seuraava pussi. Täältä tuli tämmösiä ihania tulppaaneja. Katsotaan nääkin vähän tarkempaa. Tässä on siis nämä kalvot päällä, mutta täällä löytyy siis 2 paria. Tällaisia ihania keltaisia tulppaaneita. Mä oon aika iloinen, kun nämä on vähän isompia, mitä mä ajattelin. Mutta siis nämä on siis niinku keltaisia, miten tossa nyt näkyykään. Ja sitten löytyy myös 4 tällaista lehteä. 2 pariin, niin tarvii sitten aina 2 kappaletta tulee aina yhteen. Niin täältä pussista tuli tämmöisiä korun osia. Sitten seuraavaksi mä tilasin tämmösen yhden söpön lasiaimisen tämmösen perhosriipuksen. Mä ajattelin tästä, että tässä olisi jonkun ihanan korun. Tällainen mun mielestä on tosi nähty tämmönen mun mielestä vähän siniliila. En tiedä ehkä liilaa, mutta joo. Tämmöisissä pussissa tuli. Täältä tuli toinen. Niin
kaksi tällaista ihanaa kultaista pientä rusetytsärmiä. Näistä saa ihan super nätit korut. Nämä on ihanan pienet. Mä tiesin kyllä, että ne on pienet, niin mä oon ihan iloinen siitä. Sitten tällaisia korun osia. Nämä on semmosia korviksia, mitä mä ennen tilannut eri väreissä, mutta nyt mä halusin sitten tilata tälleen. Eli siis löytyy kultaiset tämmöiset. Mä en ole siis ihan varma, miten nää niinku tarkalleen. Ei koota, nyt mä teen. Eli on siis toisessa korviksessa. Niin nää on niinku, tai mä laitan nää tähän käteen. Nää tulee siis niinku tälleen ja sitten nää pienet, missä on niinku korujaka tai missä on 2 reikää tai on noissakin, niin nää tulee sitten vielä niinku tähän. Tai näähän voi itse laittaa mitä haluaa, mutta niinku nää on kai näin. Niin tämmöiset ihanat kultaiset. Ja tässä on sitten nämä kalvot vielä päällä, niin ne ei niinku kiillä vielä ihan täysin, mutta sitten mä otan ne pois, kun mä niin samanlaiset kuin tollaset, missä löytyy nämä samat korun osat, niin oli hopeena. Mä ajattelin, että on ihan superkiva sitten kesällä ja kevään tuleviin myyjäisiin, että saa paljon uusia korviksia sitten, tällaisia kukkia. Näistä tulee myös semmoset yhdet vähän isommat korvikset. Hopeat, kukat, joo, muistin oikein, niin mä teen siis tällaiset, tai ostin tämmösen setin, missä on tämmönen, onkohan tää tämmönen aika iso, olisiko tää 20 millinen tai ehkä 40 millinen, niin nää tulee siis tälleen, ihan supernetit tulee varmasti. Joo, ja mä voin ruveta tänään jo tekemään näitä, niin jos, tai siis samalla päivänä kun tää tilaus tuli mulle, niin mä voin sitten, tai vähän kuvaan siitäkin YouTube-videoon, niin katsotaan jos seuraavia olisi vaikka sitten kun tehdään näistä koruja. Mennään seuraavaan, koska täällä on vielä tosi paljon kaikkea. Joo. Täältä löytyy siis tämmösiä, tää oli yksi uusi juttu, mitä mä haluaisin koittaa. Niin täällä on siis 3 väriä tämmösiä kukkia, ja sitten näihin tulee tämmösiä pisaroita. Ei kun 4 väriä, mut joo. Tästä on siis tämmönen, tässä on 3 reikää tolleen. En tiedä niinku miten mun kamera näyttää, mutta siis tossa. Ja sitten niihin tulee tämmöiset aivan ihanat pisarat. Ja näitä sinisiä on siis 2 kappaletta. Näitä tämmöisiä glitterisiä. Mä tykkäsin jotenkin tosi paljon tästä sinisestä glitteristä. Tässä näkyy vähän tarkemmin näitä korun osia. Myös on 2 liilaa ja 2 hopeata ja 2 noita toisia sinisiä. Ja mä sanon vielä sen, että kun näissäkin on... onko näissä? On näissäkin kalvo. Ja sit näissäkin on kalvo, niin mä veikkaan, että tää väri näyttää paljon silleen kivemmalta, kun tossa näkee tosi heti pinnassa, että siinä on se kalvo. Mä tosi paljon tykkään, että akryyliriipuksissa on se kalvo, koska sitten matkustuksenkin aikana voi tulla jotain naarmoja tai semmosia, niin sitten ne ei jää siihen oikeaan korvikseen. Että joo, mutta mä laitan nää pitää takaisin tänne pussiin, niin joo, että näet kaikki 4 väriä oli siis 2. Tai siis 4 kappaletta periaatteessa. Tässä oli 2 paria. Joo. Ei, mä oon siis pahoillani, siis näitä kaikki oli 1 pari. Mä en tiedä mitä mä katsoin, mutta siis kaikki on silleen 2 kappaletta. Eli siis 1 pari kaikkia, sori. Otetaan täällä seuraava juttu. Tällä kertaa tuli täällä on aina 1 pari tämmösiä ihania korviksia. Tää oli siis 30 millisiä. Ne on tämmösiä supernätin värisiä. Vähän sama. Tai no, tässä nyt ei olekaan esimerkkiä, mutta näissäkin on siis vielä ne kalvot. Mutta siis tällaiset aivan ihanat keväiset vihreät. Ja mun mielestä ne on upeat keväisiä korviksia. Jos on joku väri, mikä sua kiinnostaa, niin sen voi varata jo vaikka kommentoimalla. Sitten on tämmöiset ihanat siniset. Nää on niinku samaa väriä kuin noita, missä on myös pisarat. Tommoset. Sitten löytyy aivan ihanat violetit. Ja sitten vielä tietysti piti ottaa pinkit. Nämä onkin supernätit. Tai tuo nimi oli ehkä joku roosa, mutta käytän värin. Niin joo, tällaisia korviksia. Itse 4 paria. Sitten jatketaan suoraan 6 kappaletta tämmöisiä lasisia sydänhelmiä. Ne on tämmöisiä punaisia sydämiä. Mun mielestä supernättejä. Niitä kaikkea ei ehkä nyt näy, kun tässä on toi tarra, mutta aivan supernättejä. Haluaisin ottaa myös tämmösiä lasisia helmiä kokeiluun, niin joo. Yritin mun ei tarvitse kaikkia pusseja avata, niin 2 tällaista aivan ihanaa nättiä rustiriipusta, kultainen ja hopea.
En tiedä näkyykö ne nyt ihan super hyvin, mutta tällaiset. Tykkään tosi paljon noistakin. Sitten täällä löytyy tämmösiä helmiä. Näitäkin taisi olla 6 jo. 6 kappaletta tämmösiä vähän niin kuin läpinäkyviä kukkahelmiä. Joo. Sitten täältä löytyi toisenlaisia niitä semmosia korviksi kultainen hopea, mutta mä en vielä näytä ne tarkemmin. Ja se aika paljon korviksi osi varmaan alussa jo sanoin, mutta joo. Täältä löytyy siis hopeat. Nämä on vähän niinku tämmöset mun mielestä pisaramallia. Ja tämmöset vähän niinku isot pisarat tai tämmöset. Ja sitten tämmönen korunjakaja taas, tommonen pieni. Niin löytyi samat, mutta myös sitten kultaisena tietysti. Niin tässä onkin sitten nää kaikki. Ja toinen puoli on siis tämmönen niinku harmaa. Mä laitan aina sen riipuksen silleen oikein päin näkyviin, niin se kyllä näyttää superhienolta korvassa. Se on parasta, kun näitä saa niin kuin Suomessa. Tämmösiä laserleikattuja, kun joo. Niin ne on ihan super upeita. Niin nääkin on nyt taas täällä pussissa. Voitais suoraan tästä taas jatkaa. Tää oli siis tämmönen, kun mä tilasin yli 70. Tässä on noin 100 €. Mä sain siis tämmösen lahjan, kun laittoi ostoskoriin. Mä ajattelin, että unboxaan tää niinku lopusta lahja. Niin se nyt jää tohon oottamaan, niin kannattiin ottaa. Eikä tää mitä saada lahjaksi, mutta joo. Testataan näitä muita. Sitten löytyy pinkkejä tällaisia. Samanlaisia kuin nää. Punaiset, niin tämmösiä sydämiä. Aivan ihania. Koska nää tulee niin tarpeen avainperissä ja puhelinkoruissa. Sitten löytyy taas tämmösiä kukkariipuksia. Ne on vähän samanlaisia kuin nää, mutta tää kukka on aivan erilainen. Mä niin ootin, että tää tulee, että mä saan tehtyä keväisiä ja kesäisiä korviksia. Näitä on sitten 5 väriä. Nyt niin tällainen uusi väri tuli. Tai siis ostin. Niin tällainen ihana sininen. Aivan ihana väri. Sitten löytyy tämmönen ihana, tai siis tää sama vaalean sinne, mitä monessa muussakin muodossa ollut. Sitten tää ihana entistäkin keväisempi vihreä. Ja tää ihana violetti ja sitten tää roosan pinkki. Ne on niin upeita. Ja näissäkin on siis mennyt kalvot, niin ne tulee kiiltämään. Ja näyttämään vielä entistäkin värikkäämmin, tai silleen kirkkaammin kaikki sävyt. Mä voisin kaataa nää lappuset tähän. Ekohan on tuolla. Täällä oli vielä ihan superihana kukkotarra. Jos mä avasin sen paketin, että vain kastettiin, niin tässä on sitten paperia. Katsotaan ASMRin. Tässä olisi vielä loppuituotteita, mitä voitais katella. Eikä täältä löytyy tällaisia ihania erilaisia särmiä, mitä mä tilasin. Täältä löytyy 2 tällaista söpöä mansikkadiipusta ja 2 tollaista porkkanaa. Ja sitten tommonen sydän, missä on nämä ruset. Jotenkin mun mielestä tosi lanetti. Tilasin sitten sen. Sitten mä tilasin yhden parin tällaisia sitruuneja. Tällaisia. Sitten tällaisia lasisia mansikkahelmiä. Mä haluan vähän katsella näitä, koska näitä mä oon aika paljon oottanut. Tällaisia siis. Näitä oli 5. Siis tää ääni. I love it. Kattokaa näitä. Siis no niin söpöjä. Pikkusia lasisia marjahelmiä. Ja tää ääni. Oliko on näitä tsekkiläisiä, kun mä en muista, mutta kun siellä oli paljon jotain semmoisia, että joku tsekkiläinen lassihelmi. Tai jotain semmosia, mutta siis aivan ihania. Tällaisia. Sitten pari tämmösiä, missä on niinku valkoisia semmosia kukkia. Tämmösiä, nää on niin, tai nää tuntuu vähän semmoisella, niinku taas kangasta, mutta on ihan super kova ja kestävän tuntuneen. Niin 1 pari tämmösiä. Mä yritän vetää, näette mahdollisimman hyvin noin. Taas sitten löytyy ihan superihania näitä kukkariipuksia vielä. Kaikkea erilaisia. Niin ihan super paljon. Super paljon.
Mä otin 2 paria tämmösiä liiloja kukkia. Näissä on siis tämmönen kalvo. Tää on tosi tai mä en tiedä saanko mä tätä nyt tästä, mutta haluaisin siis näyttää teille tätä väriä. Mutta joo. Mä oon nyt siis vähän tätä niinku raaputtanut. Niin jos ehkä näkyy, toi on ihana tommonen vaalean violetti, mutta se on siis tosi hyvä, että nää niinku suojataan nää riipukset tällä hyvin. Mutta mä oon tosi huono mun kynsillä näitä ottamaan. Niin mä en hirveän nopeasti, sori tähän videoon, saa. Tai niinku niin. Mut siis nämä muoviset saa ihan super helposti. Mä voin vaikka näyttää, kun okei, no mä eikä nyt esitellä nää. Niin siis 2 paria tämmösiä, ja sitten näitä liiloja. Tää sävy on ihan superupea. Valitettavasti mä en nyt jaksanut kaikkia kalvoja ottaa pois, että näkisitte kunnolla, mutta joo. Sitten löytyy tämmöset aivan ihanat pinkit glitteriset tämmöset kukat. Tykkään, varmaan 30 millistä ehkä. En ole ihan varma. Ja sama, mutta sitten tietty hopeena. Mä ostan aika paljon hopeita korvasioita, tai musta tuntuu sillä, koska joo, mä itse ehkä mikään kullan fani, mutta kultaisetkin ihania. Sitten mun mielestä tää vaikuttaa jotenkin vähän revontuleelta. Tää nyt ei todellakaan näy niin hyvin, mutta joo, mä otan nyt tästä ton kalvon pois. Niin te näette myös eron kalvolla ja sitten ilman kalvoa. Tää on ihan supernätti. Tää mun mielestä vaikuttaa vähän semmoiselta, että joo, täällä toisella puolellakin on vielä tommonen kalvo, se näkyy tosta, että nää saa siis niinku näin helposti pois. Et jos ottaa tosta jostain reunasta eikä sitä mä nyt on tosi, niin ottaa tästä vähän niinku tolleen kiinni ja repäisee tällä ylöspäin, niin se lähti volaa. Niin tää toinen puoli sitten vähän tämmönen. Mut aivan super upea tässä toisessa vielä. Mä en tiedä nyt näkyykö tässä eroa, mut siis tässä on niinku ilman kalvoa ja kalvolla. Joo. Niin mun mielestä ainakin huomaa eron. Sitten kattokaa miten söpön vaaleanpinkit tämmöset pikkukukat. Tykkään, ihanat. Ja sit löytyy vielä tämmöset samankokoiset kai kuin noi, eli 30 milliset. Niin tämmöset hopeat kukat. Niin tässä myös esimerkki, miten helposti tällainen kyynän raaputtamalla toi kalvo rupeaa liukumaan. Niin tällä niin voilà. Ja kattokaa tää ero, tää on iso ero. Tää on niin kuin kalvolla. Mä en tiedä näkyykö, mut siis tossa on niin kuin kattokaa. Tää niin kuin kiiltää kuin peili. Siinä näette mun kameran ja mutkin voitte kohta nähdä. Mä en tiedä, ei mun naama hirveästi näkynyt, mutta siis tää on kunnon peili. Et ei ihme, tää on peiliakryyli. Mutta joo. Aivan upeita riipuksia kyllä löysin. Taas verkkokaupasta. Mutta tässä siis oli nämä kaikki tuotteet. Näitä oli kyllä aika paljon. Ja seuraavaksi menen yllätyksen pariin. Mä nyt siivoin nää nopeasti pois. Mun pitää vielä nämä mun koru yläparveen, niin mä laitan ne oikein tänne pahvilaatikkoon. Mä vähän laittelin näitä tänne. Juttuja. Ja seuraavaksi mennään tän yllärin pariin tai tän lahjan. Taitaa olla joku tommonen vaneerinen lehti ainakin, mutta siis tää voi olla 5-10 euron mun edestä korvarokkeita. Mä en siis ennen, vaikka mä oon tilannut monesti, niin mä en tajunnut, että on tyhjä pussi. Tää on muuten ihana tää itse pussikin. Okei, eka täältä löytyy tällainen pötkylä. Tällaisia pinkkejä pieniä helmiä. Ne on pienempiä ainakin. No on 4 millisiä, on ihan superpieniä. Niin tämmösiä kleipiitsejä, mutta tosi söpöjä. Tommosia. Se löytyy tämmönen tosi söpö tarra. Tämmönen kettu. Niistä on myös purkissa. Sieltä on tämmösiä puita. Tosi niinku nättiä luonnonteemainen tarra. Sitten tällainen pussi. Okei, siis kattokaa noita pisaroita. Ja kattokaa apua. Onko nää näyttää niin söpöitä? Nyt tietenkin avataan tää ja kurkataan tänne. Noin pisarat. Mä en tiedä miksi noin söpöt. Okei. Nää on vielä mun mielestä niin mieluisia.
koska kattokaa tätä väriä. Apua, mä en oo ikin varmaan niinku... Tai on mulla ehkä joskus ollut jotkut tämmöistä, mutta tää väri... Kattokaa oikeesti. Tämmönen tosi vaalean sininen. Tykkään niin paljon. Sitten tämmöset vähän niinku... Mulla tulee mieleen semmonen kuin ikkuna. Mut siis kattokaa miten upeat. Wow. Musta täällä on tämmöstä lehteä ja sit ihan kun ois jotain... Miten voisiko ne jotain sitruuneita vai tommosia keltaisia pisaroita tai palloja tai jotain. Sitten löytyy 6 kappaletta tämmösiä lasisia pisaroita. Ihania. Mä mietin, että olisiko mun pitänyt ostaa tämmösiä sinisiä. Niin nyt mä sain nyt ilmaiseksi, niin aika kiva. Kiva homma. Mä en nyt ehkä laita tätä tänne pussiin enää. Sitten löytyy 2 tällaista. Nämä on korujakajoita. Tai niitä supernättejä. Sitten tällaiset vähän niinku ikkunalaudat. Vähän niinku missä on tämmöiset ruusut. Supernätit ja söpöt tämmöiset pikkuriipukset. Ja kiva kun näitä tuli vielä kaikkia parillinen määrä, niin voidaan esim. Korviksi. Joo, tällainen yllätys tällä kertaa. Ja jos mä vielä jatkossa tilaan, niin me voidaan aina katsoa myös tää yllätyspussi yhdessä. Ja sit vasta, jos oot vaikka itekin tilannut täältä tai joku sun kaveri on tilannut, niin sitten näkee vähän, että onko nämä kaikki vähän samanlaisia vai erilaisia. Mutta joo, tällainen oli siis tää yllätys. Ja kiitos ihan super paljon, jos sä katsoit tän videon. Muista ihmeessä ottaa mun profiiliseuranta, jos sua kiinnostaa kaikki koruaiheiset videot. Ja joo, mä voin vielä kirjoittaa siis tänne myös mun Instagramin. Se on siis korut__linnea. Ihan samalla lailla, mutta siihen ei tule @merkkiä. Tai jos tägää, niin tietysti se on siinä. Mut joo. Sama siis kuin täällä. Muista ihmeessä ottaa myös tää mun YouTube-kanava seurantaan. Voit esimerkiksi kommentoida, että tykkäsitkö tästä videosta. Ja joo, saa myös kertoa vaikka jotain omia juttuja. Joo, eipä mulla muuta. Toivottavasti pidät tästä videosta. Muista tykätä videoista ja seurata mua. Kiitos tosi paljon, jos katsoit tämän videon. Ja moikka! Nyt mä lähden tekemään korviksi.